Se kettu. Usum ja moi vaan kaikki. Mä oon nyt Kajolla, Kajon Raksalla. Tänään on keskiviikko. Kuten huomaatte, tosi hyvä valotus täällä teltan sisällä. Meillä on tämmönen teltta, missä on ikkunoita. Tää sataa, sillä ripottaa vähän väliin. Täällä on silti ihan törkeän kuuma, niin mä en oikein tiedä, mitä mulla pitäisi olla päällä. Teepaita vai sadettakki? Sadettakissa tulee vaan ihan jäätävä hiki. Mä en oikein viitti pistää noita lenkkarijalkaa, koska jos sataa kunnolla, niin sinne on läpimärät. Mun on pakko käyttää maihareja, mutta niistä tulee ihan jäätävä hiki. Niin mä... Tää on tämmöstä. Mulla ei mitään ajoa, mitä meidän pitäisi tehdä. Mut mä menen ottaa selvää. Toivottavasti ennen lounasta, joka on aika pian. Aika harmaata on kyllä. Kieltämättä, mutta tuohon tulee vissi Kajo-monumentti. Näyttää nyt vähän tommoselta väliaikaiselta. Siihen nähdään, että Roihu-monumentti oli tuolla päässä ja se on edelleen pystyssä. Se jätettiin sinne. Minä sitten tänne Kajolle saanut ilmeisesti tollaista pysyvää monumenttia vai? Pistettiin vähän pöytiä tossa. Täällä on paljon huiveja täällä Viman teltassa jostain syystä. Siellä vähän sataa. Wow, pinkki strobovalo! Wow! Ei välky yhtä nopea tässä. Se välky oikeesti tosi nopea. Siellä jäbät säätää, kuulkaa. Tossa pistetään kameroita kasaan. Pussitetaan ja pakastetaan, kuule. Tällaisella kuvaillaan tästä edestä sitten suurissa tapahtumissa, niin. Ja siinä oli väärä pleitti, noin meni vaihtaa sitä pleittiä. Meni vahingossa päittäin, kun me asennettiin niitä äsken. Upistaa. Päivä on noin puolessa välissä, minä kävin syömässä. Tuossa ei nyt mulla ukulele, mä ajattelin, että mä rämpöttelen nyt pikkasen, kun tässä on alle tunti harjakaisiin, niin ei tässä oikein mitään duunia nyt ehdi tehdä. Niin mitä parempaa kuin soitella vähän ukuleleja tässä. Kyllä 716 henkilöä. Woohoo! Meillä on 35% kaikista rakennelmista ja hommista valmiina. Onnitelkaa itseänne. Siinä kuunneltiin äsken tuolla lavalla rakennusjäpien kommentit siitä, miten rakennus etenee. Ja nyt sitten palataan vielä töihin. Ryöhommiin vielä vähäksi aikaa. Kello vähän yli 6 ja saunat aukeaa 8, niin sitten kun hommat alkaa olla valmiita, niin päästään koklaamaan saunat, jotka on tuonne tänään rakennettu valmiiksi ja pistetty lämpimäksi. Uppistaa. Tää nyt vähän koomista. Tilalla mietittiin meidän avajaisten kuvioa. Siinä on niin paljon aukkoja vielä. Kaikki meidän tekijät tulee vasta perjantaina. Ei me voida mitään treenata ennen perjantaita, kun ne saapuu paikalle. Niinku pari tuntia ennen avajaisia. Voi olla hyvin mielenkiintoinen tästä. Kello on noin 9. Kävin syömässä just äsken. Kattelin tossa samalla haminatattoa. Hienosti veti varusmiessoittu, kun ne jäbät siellä taas. On muuten linssissä vähän paskaa, niin näyttää varmaan tosi sumelta kuva. En edes tiedä, onko fokuksessa, mutta tässä me nyt on. Kato, ne on saanut ledit tonne. Wow! Oh my god! Tänään on torstai. Viimeinen kokonainen raksapäivä. Aika paljon on vielä kesken. Leirisuora alkaa näyttää jo ihan ok valmiota, niin kuin näkyy. Alkaa olemaan telttaa pystynyt siihen nähdä, että pitäisikö saada kokonaan täyteen. Niin onhan tässä nyt tyhjääkin tilaa vielä. Me mennään nyt tonne lavalle. Nyt kun tuli sateessa pieni tauko tässä näin, niin mennään nyt viimeinkin testaamaan noi kaikki varusteet. Sinne on toivottavasti tullut meidän toi lähetysauto. Niin mennään se kasaan sitten. Otetaan sieltä videokamera ja lähdetään kuvailemaan. Kattokaa, mä oon puolukka. Minähän voi keskustelemme, eikä pieni kritiikki saatota teitä. Aikamoista säätöä. Asensin parit ohjelmistopäivitykset pariin Blackmagicin kameraa. Taitaa käydä niin, että mä saan ohjata jibiä, eli sitä kraanaa, eli sitä semmoista, missä on pitkä varsi, mikä päässä on kamera, joka pyörii. Että tästä tulee mielenkiintoista. En ole ikinä semmoista käyttänyt ja näillä näkymin mä en saa edes operaattoria sille kameralle, vaan mä saan ihan itse sekä pyöritellä kameraa että nostaa sitä kameraa. Että tästä tulee mielenkiintoista. Mutta nyt nopea syömään ennen kuin tuossa on enemmän jonoja sitten takas lavalle.
sun ylimpänä nä. Siinä on performanssi meneillään. Tossa nyt jipi ollaan saatu kuntoon. Aikalaan siellä on kamerapaikoilla ja kimlepaikoilla ja kimlepatteri. Näyttö on paikoillaan. Toinen takakamera on jo paikoillaan. Toista vielä päivitetään ja kameramiehet on niinku tässä kameroin näin. Ei vitsi, siellä on nokkahuilu. Nokkahuilu. Nokkahuilutaiteilijana approvaan. Sen jipi toimii. Vähän pelottaa. Tuolta mä pystyn siirtämään tota kuvaa. Niin kuin näkyy. Ja sit tietty ihan vaan nostamalla mä voin siirtää tätä koko paskaa, mutta tota treeni loppu tossa just tossa äsken ja tota kuvaajat me vaan chillataan täällä torneissa ja muualle ja mä koitan harjoitella tää vittu chipin käyttöä. Päivän läpimeno menossa tota. En tiedä onko viimeinen vai toka vika, mutta kello alkaa olla jo 9 kohta. Koitetaan kalibroida noita kameroita tossa noin. Jipi on tossa paikalla ja tuijottaa tota kalibrointiläpyskää, mikä on tossa kohtaa. Valokuvaajat ottaa nättiä kuvaa. Tuleeko hyvää kuvaa? Tulee. Tässä mä oon mun upeen menopelin kanssa. Täällä pääsee paikasta toiseen sekunneissa. Nyt on koko päivän tota työt pulkas käytännössä. Kello on kohta 11. Sähköt menee lavat pois, ei voi enää tehdä mitään. Niin tota, mä käyn nyt vielä suihkussa ja meen nukkuu. Et huomi jaksaa, kun meillä on pelkkää kinraalia. Säädetään kameroita koko päivä. Toivotaan, ettei saada liikaa. Mä en tiedä, mitä Jibin kanssa tehdä, jos sataa. Mut ehkä sekin selvii. Hyvää yötä. Ensimmäinen leiriaamu, tänään on perjantai. Tänään tulee koko tämä pieni kaupunki täyteen ihmisiä. 12 000 tyyppiä. Ja mä täytän täällä ilmapatiaa. Hankin tämmösen Thermarestin Xterm-patjan. Pitäis olla paras. Siihen mä luotan. Siinä on tämmönen hauska täyttöpussi, millä tätä voi pumppailla täyteen sitten. Tosiaan mä tota lainasin tossa Raksaleirin ajan tota retkisänkyä, mut se nitisee ja natisee niin perkeleesti. Ja mä en viitti sitä käyttää, kun täällä on ihmisiä täällä teltassa mun kanssa enemmän sitä paitsi. Tän pitäisi olla paljon lämpimämpi tän patja. Tiesittekö muuten, että patja on puolet nukkumisesta kylmässä? Et vaikka sä ostasit kunnon talvimakuupussin, niin se ei riitä, jos sulla on paska patja, joka ei pidä lämpöä maasta ulkona. Tätä mä en tiennyt. Ja tää on varmaan syy, minkä takia mä pystyn nukkumaan mun, sanotaan 15 vuotta vanhalla makuupussilla, joka on aivan tosi huonossa kunnossa. Ihan ok, koska mä en ollut maassa kiinni, mä olin siinä retkisengissä. Mä luulen, että mä pystyisin nukkumaan sille tämän Thermarestin kanssa ihan ok, koska tää on sen verran lämmin. Täällä pystyy nukkumaan niinku jäätyneen maan päällä lumen päällä myös. Katsotaan miten käy. Mä oon nyt matkalla aamureeneihin. Kävin tossa justiinsa, ei mitään, onko se tuike vai mikä tää on tää alaleiri, joka on tässä nyt siinä kohtaa, missä me viimeksi oltiin Roihulla. Eli tota, nyt on se tsekattu, että semmoista siellä. Tuli näin tänne sivutielle, vaikka mun piti lavalle tähdätä, mutta ehkä mä lavalle pääsen kohta. Siinä vähän testeltiin tota lavan virran kulutusta. Pistettiin nupit kaakkoon ja valot kaakkoon ja tota annettiin vaan blästää. Samalla tossa jäbä mittaili vähän, että mikä on meidän niinku desibeliarvot. Ilmeisesti sitä varten, että tiedetään minkä rajan yli ei kannata mennä ennen kuin tulee eturivissä kuulovaurio. Korvatulpat on ihan hyvä totta kyllä mukaan varmuuden vuoksi tänne. Yleensä meinaa mikit vähän skriikkaa ja silleen. Tähän uploadi kyllä varmaan riittää ainakin Full HD-striimiin, sanotaan näin. Nyt on gimbaali säädetty Ronini sillä, että pitäisi toimia. Siellä ansa vetelee ja lavalla kuule treeniä samalla. Nyt herää eloon. Jepsykkä. Siis koko ilta on sika paljon mukkiakin. Noniin. Kyllä niin paljon.
nyt mennään säätään. Pitää ottaa tää pois aina. Pistä se tonne alle. Moikka, moikka. Noin. Ja sit mä pääsen turvallisesti tonne. Kattokaa mikä sateenvarja siihen pistettiin. Oletko tää läpimeno alkaa? Noin. Läpimeno alkaa. Eli tule sinne paikalle, missä olet, kun läpimeno alkaa. Pyörii. Se hymyilee. Nyt niitä leiriläisiä sitten saapuu. Ihan pikkasen. Meillä oli tasa yksi läpimeno nyt menty. Toinen on tulossa. Mä nyt kipasin nopeasti alaleiriin, koska ne tuhoaa mun nukkumapaikan. Ja siirtää telttaan metrillä. ISP:tä. Ei vitsi, kun näytä siistiltä. Kyllä tää oikeesti jengi alkaa olla aika innoissaan. Siis just tän takia yhteisohjelmat on se, mitä mä oon ottanut eniten. Jipi toimii hienosti. Viritettiin tosiaan tähän tää sateenvarjo. Porukkaa alkaa ole aika paljon. Kellohan on tällä hetkellä joku puoli, mitä 8. Vartin päästä pitäisi aloitella, ainakin striimi alkaa vartin päästä sitten. Siellä maailmassa. Ei millään pahalla tuisku, mutta me voitaisiin mieluummin vaikka rakentaa kierrätyspisteitä tai pystyttää hyönteishotelli. Se on valmis. Mä oon täällä Tuumalaakson kupeessa ajattelin, että mä pyöräilen nää kaikki alueet ympäri ennen kuin menen tonne alaleiriin ja iltapuuhiin. Veto meni oikein täydellisen hyvin. Ei mitään valittamista, hyvin tuli kehuja. Hyvältä näytti kaikki. Vitsi mä rakastan jibii, sillä sain niin kivaa kuvaa. Harmi, että näitä on vaan kaksi, näitä on vaan päättäjäiset ja nää avajaiset. No niin, päivä on alkanut mielenkiintoisesti. Siellä on leirikauppa. Siellä on hauska tommonen. Mä käyn nyt käymässä tossa savussa vielä. Pitäis keksiä samoille, että miten mä selitän niille, mitä on striimaaminen. Mä oon sitten tässä koittanut selvittää, että miten Twitteriin ja Redditiin oikein striimataan ja kauhean vaikeesti. Kattokaa, mä sain kassi. Meillä on nyt tässä samoajia. Kattokaa. No, ollaan aika leibenspäivä. Vähän turhan paljon satanut ehkä tänään mun makuuni. Nyt mä oon johtajakahvelassa tsekkaamassa mitä täältä löytyy. Täällä saa kaikenlaista mättöruokaa. Täällä ei ole pikkulapsia jaloissa. Liman teltassa on aika kiva vaan hengailla ja puhua ihmisten kanssa. Uusia tuttavuuksia on kiva luoda. Mä tiedän, jotenkin veto pois, en tiedä miksi. Eikä sen takia, ettei ole saanut tehdä mitään. Ja eilen tehtiin niin myöhään. Itse Orjolla, että mennään setti ihan just. Katsotaan tätä kansaa täällä bileissä. Jatkuu ja jatkuu vaan. Tuli vähän reivattua. Nyt on päivä pulkassa. Huomenna Samoille vähän studiosimulaatiota. Tänään sauna ja nukkumaan. Hyvä fiilis.